Romania. Mitä tulee mieleen? No, minulle tulee ensimmäisenä mieleen diktaattori Ceausescu, Dracula, hassuniminen rahayksikkö ja suht edullinen hintataso. Mutta entä autot? Löytyykö romanialaisia autoja? Pariisin liepeillä sataa nyt vettä. Lämmintäkin on vain muutama aste. Mutta minua ei kuitenkaan palella. Siitä pitää huolen tämä namiska, eräs auton kuin auton tärkeimmistä varusteista. No kylmä ei kyllä tässä autossa ole. Huurut pysyvät poissa, vaikka vähän sateleekin. Istumme nimittäin romanialaisessa halpa-auto Daciassa. Tämän vehkeen ideana on, että kaikki tarpeellinen löytyy, mutta ei sitten sen enempää. Ja hinta, se on sopiva. Romanian kansan ja autonvalmistaja Renaultin lahjaa maailmalle esitellään nyt meille täyden repertuaarin voimin. Syykin tähän kauan kaivattuun vetoon on hyvin tiedossa. Tuo syy ei ole sen enempää eikä vähempää kuin Suomen valloitus. Tarjolle tulee hyvin mielenkiintoinen mallisto, muun muassa tällainen pieni pikappi, piskuinen tavara-auto sekä ennen kaikkea 2 erittäin mielenkiintoista henkilömallia. Niistä ensimmäinen on 5-ovinen pikkuauto Sandero. Here we go. Sanderossa ei suoraan sanottuna ole mitään erikoista, ainakin jos lajityyppi, siis 5-ovinen pikkuauto, on hiukankin tuttu. Niin sanottu kylmien tyyppien tunnelma tässä piskuisessa kaupunkikinnerissä on halpa-autoksi ihan asiallinen. Kaikkein houkuttelevimmalta tosin tuntuu lähinnä edullisen hinnan ja 3 vuoden takuun yhdistelmä. Sanderon tyypittäminen vähän tarkemminkin olisi kyllä houkuttelevaa. Mutta se kaikkein mielenkiintoisin versio, se on tässä. Dacia Logan MCV, melkein 4,5-metrinen kunnollinen tila-auto, lupausten mukaan alle 15 000 euron. Koska kyseessä on näin mielenkiintoinen yhdistelmä, ovat pienet maantiemaistiaiset enemmän kuin paikallaan. Aikaa meillä ei ole paljon, mutta ranskalainen kylätie imaisee mukaansa. Yleisvaikutelma tästä Dacian halpa-autosta ei kyllä ole aivan niin halpa kuin pahimmissa kuvitelmissa voisi olettaa. Fiilis, mitä tulee sitten ajoon tai ylipäätään laadun vaikutelmaan, se on aika yllättävänkin positiivinen. Sellainen neuvostoaikainen, idänkaupan aikainen laadun totaalinen puute, se ei Dacioissa näy. Yleisvaikutelma on toki reilu muovinen ja tietyllä tavalla halpa, mutta sellainen varsinainen Neuvostoliiton aikainen mossemainen heppoisuus loistaa kyllä onneksi poissaoloaan. Tunnelmaa voisi luonnehtia vähän samanlaiseksi kuin sellaisissa ensimmäisen lähdön japanilaisissa pikapeissa, eli reilun työkalumaiseksi. Itse asiassa ajaminen ainakin tällä pitkäakselivälisellä tilaversiolla antaa suorastaan positiivisen fiiliksen. Ratissakin on sellaista ikään kuin vanhanaikaista kunnon tuntoa ja kaupan päälle vaihteetkin loksahtelevat sisään tosi nätisti. Positiivisista puolistaan huolimatta Logan MCV:ssä on puutteensa. Ajonvakautusta ei saa edes rahalla, eikä autossa ole edes turvavyömuistutinta. Itse asiassa Logan MCV:n halvimmasta versiosta ei löydy edes ohjaustehostinta. Moottori ei autossa ole luonnollisesti mikään tykki, mutta ainakin maantiemeno Renault-koneelle maittaa oikein mukavasti. Näillä eväillä, vaikka ne eivät nyt ihan joka tapauksessa niin hirveän runsaat olekaan, Daciat voi joka tapauksessa toivottaa mainiosti tervetulleiksi myös Härmään. Jos auto kestää Romanian röykkytiet, niin eiköhän se kyllä meilläkin selviä. Dacioiden hinnat ovat toistaiseksi auki, mutta lupausten mukaan haarukan pitäisi asettua 11 ja 15 000 euron väliin. Palaamme hintoihin ja eri versioiden pidempiin koeajoihin heti, kunhan ensimmäiset autot vain löytävät tiensä kotoiseen Suomeen.